ei ole ollut kaudia. Eikä vaan tehty. Seuraa! Kuu. Ei vittu! Mene! Hyvä! Nyt menee! Hyvä heitä! Hyvä oli, hyvä! No ja pelasi Amille loistavasti. Neljä yli. Oi. Oi Jeesus. Jimi! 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 No niin, Tomi Tilois. Tappiollinen pahupeli takana. Mitkä fiilikset näin hävityn pelin jälkeen? No, oma pelikään ei ollut mitään parasta, mitä olisi voinut olla, mutta veikkaa, kyllä vastustaja rikko meidän peliä alusta lähtien. Hirveet suunsoittoa ja lähti vähän alus mukaan sitten tsekospakka.